gas Inni agissa smoke pissuak Purona hidas Kaassa tudella sadisi bäsma Eli sama viivoita kyllä mäsma Atsura ulla passata temmo hisväsma Mamma jarra vakna mummella niillä mässä Ne dives, ne viitin eräs Läti ne devian Ottella vitterai tekki happetimaan Make unta vitterai kämmä tili setimaan Eri jankiua Maava penniä Härum laksa ja piljan tällä hannia Itänä mulle ei kai tamat mä kaata baktia Kollama ja rangin mal vatti Rapsella mutta dana ja ne party Falan kui vandi Mala pino kotsa serrauna kandia Kotimaa jaavittelu juga ja avasandia Singassani make ae taive utu rangia Rulla valli netti missä ei kaneudämme sittiä Eikä jaave kalvan kotu kerla tippa pittiä Itänä teikä ranne epäamatta irtiä Ummella maava tänne smokan ilman muke pilliä Sen polona vättunema vätune polven hassata Että meka jättä etti puhutti ringa hakata Parna tiival valta karnuna niitä hasata Pulvonnanga ninga etto tunna make nga hakata Upunätti rappunäme make selva make keima Kämpa kerla iurai tänne tämä pullu chiivi teema Amataka vellanne taama mataka